Tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään Tapani Suonto jatkaa Armolahja-seminaarin opetusta armolahjoista ja Jumalan kohtaamisesta. Tämä nuori kertoo, että joo, että isä oli valtavan iloinen, kun se tuli kotiin, kun te olitte luvanneet tulla tänne takaisin ja perustaa tänne klinikan. Ja te olitte luvanneet perustaa tänne orpokodin ja koulun ja kirjaston. Ja he ovat luvanneet perustaa sinne 7 eri projektia. Ja silloin nämä tytöt tajuaa, että heillä on pieni ongelma. Ja he päättää matkustaa Yhdysvaltoihin Youth to Missionin päämajaan Havaijille ja kertoa tälle Lauren Cunninghamille, mitä on tapahtunut Tadžikistanissa. Tästä on nyt aikaa joku ehkä 15 vuotta. Tänään siellä on kaikki nuo 7 projektia. Sen lisäksi siellä on herätys, siellä on kristillinen seurakunta ja siellä on nämä nuoret palvelemassa Herraa. Näillä nuorilla oli kielillä puhumisen armolahja. Ja jostain syystä Jumala halusi toimia heidän kohdallaan tällä tavalla. Kielillä puhumisen armolahjakin on itse asiassa valtava siunaus ennen kaikkea siksi, että kun me kielillä puhutaan, niin me ollaan kohtaamassa Herraa. Ja kielet on nimenomaan tarkoitettu meille itsellemme rakennukseksi. Ja nämä ihmiset oli oppineet, nämä nuoret oli oppineet kyllä elämään lähellä Herraa ja kohtaamaan häntä. Ja tuossa hetkessä Pyhä Henki tuli heille avuksi ja teki sen, mikä heille oli mahdotonta ja avasi heille tien. Ystävät, Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Kun me janotaan Jumalaa ensimmäisenä, janotaan hänen valtakuntansa menestystä ja rakastetaan häntä ja kun hän saa olla Herra meidän elämässämme, niin armolahjat voi toimia aivan yhtäkkiä, aivan yllättävissä tilanteissa, koska Pyhä Henki jakaa armolahjat ja Pyhä Henki toimii armolahjojen kautta. Armolahjat itse asiassa ei ole se olennainen asia. Ei se, että me tiedämme armolahjoista valtavasti ja me ollaan jotain spesialisteja. Vaikka me tietäisimme kuinka paljon, vaikka me pyydettäisiin minkä näköisiä upeita esitelmiä niistä, mutta jos me ei opita kohtaamaan Herraa, jos me rakastetaan häntä ja janota hänen valtakuntansa menestymistä, ei niistä armolahjoistakaan mitään hyötyä. Mutta kun me janotaan häntä, ja ymmärretään, että hän on tänäänkin halukas kohtaamaan meitä. Me tajutaan, että hänelle ei ole mikään mahdotonta ja hän haluaa vastata meidän tarpeisiimme. Silloin kun meidän inhimilliset kykymme loppuvat, niin Jumalalla on keinonsa toimia. Hän voi milloin tahansa parantaa, hän voi milloin tahansa ilmestyä meille armolahjojen kautta, kun me ollaan riippuvaisia hänestä. Muistan aikanaan, kun vuosia sitten McDonald Masamba, meidän Malavin työmme johtaja Malavissa, kidnappattiin. Ja mulle tuli puhelu sunnuntai-aamuna, että Mac on kidnappattu ja on varoitettu, että jos me kerrotaan poliisille, niin hänet tapetaan.
Se oli aikamoinen haaste yhtäkkiä ratkaista lähetysjärjestön toiminnanjohtajana, miten meidän tulee toimia. Ja ainoa, mitä me osattiin tehdä, oli jälleen se, että mä painoin pääni rukouksia ja kerroin Jumalalle, mikä tämä tilanne on. Ja jätin mäkin täysin Herran käsivarsille ja hänen hoitoonsa. Ja niin mä lähdin liikkeelle meidän sunnuntaijuhlaamme, joka oli juuri alkamassa. Ja ennen kuin mä pääsin kunnolla perillekään, niin tuli puhelu sieltä Malavista. Ja ilmoitettiin, että Mäkkä on ottanut yhteyttä. Hänet on vapautettu. Sellainen aseiden tai huumeiden salakuljetusliiga oli kidnappannut hänet ja pakottanut hänet ajamaan autolla heidät Malavin rajalle. Ja kun oli saapuneet sinne rajalle, niin ne miehet oli alkaneet tappamaan Mäkkiä. Silloin tuon liigan johtaja oli sanonut, että älkää tappako nopeasti rajan yli. Jättäkää se mies henkiin. Sitä ennen Mäkkä oli kertonut tuolla matkalla muutama tunti ajaessaan heidän kanssaan, niin hän oli kertonut vieressään istuvalle liikajohtajalle Jeesuksesta. Me ollaan, ystävät, jatkuvasti ylivoimaisten haasteiden edessä ja mahdottomien tilanteiden edessä Jumalan valtakunnan työssä ja myöskin omassa työssämme. Mutta meillä on Herra, jota me saadaan kohdata ja jonka puoleen me saadaan kääntyä. Ja Jumalalla on aina olemassa omat keinonsa. Hän huolehti oma valtakuntansa asioista. Mutta meidän täytyy ensin kohdata Herra ja vasta sitten me kyetään kohtaamaan näitä mahdottomia tilanteita, mahdottomia haasteita. Jos sä ihmettelet sitä joskus, että Jumala kutsuu tai antaa sulle tehtäviä, jotka on vaikeita. Ne voi olla joskus niin vaikeita, että meistä tuntuu, että en minä tuohon kykene. Niin moni ajattelee ensimmäisenä. Mutta ei Jumala odotakaan sitä, että sinä kykenet kaikkeen. Itse asiassa me ei kyetä mihinkään Jumalan maailmoissa. Se, mihin me kyetään, on se, että me ollaan riippuvaisia hänestä. Ja hänen henkensä toimii. Ja hän vaikuttaa keskellämme ja tekee, mitä hän tahtoo. Voima kaikkien mahdottomien tehtävien kohtaamiseen tulee siitä Jumalan kohtaamisesta. Jumala kaipaa yhteyttä, ennen kaikkea yhteyttä meihin ihmisiin. Raamattu sanoo, että kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Jos me rakastetaan jotain muuta enemmän kuin Jumalaa, niin hän kadehtii. Ja voisi sanoa näin, että hän on sitonut itsensä rukoukseen jollain tavalla. Hän auttaa meitä, kun me elätään rukousyhteydessä hänen kanssaan. Kun me anotaan häneltä, niin hän antaa meille. Hän haluaa, että me tullaan hänen luokseen tarpeinemme. Raamattu kertoo Gideonista, joka oli kerran toivottoman tilanteen edessä. Midianilaiset oli pitäneet häntä ja koko Israelia pilkkana ja hävittäneet maan sadon kerta toisensa jälkeen. Mutta sitten tapahtui jotakin. Tuomarin kirja 6.14 sanoo, silloin Herra kääntyi hänen ja sanoi, mene tässä voimassa ja vapauta Israel Midianin kourista. Minä lähetän sinut. Nämä oli mielenkiintoiset sanat miehelle, joka oli kärsinyt todella rankan tappion ja epäonnistunut ihminen monella tavalla. Ja sitten yhtäkkiä kaiken tuon epäonnistumisen keskellä Pyhä Henki sanoo hänelle, että mene tässä voimassa. Minä lähetän sinut. No mistä voimasta Jumala puhui? Gideon oli kohdannut Herran. Hän oli noiden
taisteluiden keskeltä saanut tulla kohtaamaan Herraa. Ja Gideon sai uuden voiman, kun hän sai kohdata Herran. Tiedätkö, Jeesuksen Kristuksen kohtaaminen kasvoista kasvoihin on valtava asia. Se muuttaa meidät ja tekee meistä kykeneviä voittamaan omat filistealaisemme. Voittamaan minkä tilanteen ja ongelman tahansa. Kun me vaelletaan tässä voimassa, Herran henki on meidän kanssamme ja toimii niin kuin hän tahtoo. Joskus hän käyttää armolahjoja, joskus hän toimii jollain toisella tavalla. Joskus hän saattaa käyttää armolahjoja jonkun elämässä vain kerran, ehkä ensimmäisen ja viimeisen kerran. Mutta hän on Jumala, jolla on aina ratkaisut olemassa. Korinttalaiskirjassa sanotaan, että me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi. Kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Ystävät, kun me katsellaan Kristusta, niin me muutumme. Ja se on yksi meidän suuri tarpeemme, kasvaa ja muuttua yhä enemmän Kristuksen kaltaiseksi. Kun aikanaan 1970-luvulla tulin uskoon ja nuorena uskovaisena päätin ensimmäistä kertaa paastota. En ollut koskaan kokeillut sellaista, enkä oikein tiennyt mikä merkityskään sillä on, mutta kun tiesin, että ihmiset paastoja ja rukoilee, niin mäkin päätin, että mä paastoan muutaman päivän. Ja olen kohtaamassa Herraa yksinäisyydessä. No se oli rankka kokemus, oli hirveä nälkä ja kipuilin tunti tunnilta. Ja lopulta ne muutamat päivät sitten taittuivat. Mutta kun paasto oli ohi ja mä olin rukoillut ja ollut Herran kasvojen edessä, mä lähdin liikkeelle, mä lähdin Helsingin keskustaan joillekin asioille. Ja muistan aina sen päivän, kun mä seisoin tuolla Mannerheimintien risteyksessä. Mä pysähdyin siihen ja katselin niitä ohikulkevia ihmisiä. Mut valtas valtava sääli niitä ihmisiä kohtaan. Ne oli niin sidottuja ja masentuneita ja ahdistuneita ja omien syntiensä ja ongelmiensa ja pelkojensa rasittamia. Mä en ollut ikinä nähnyt sellaista aikaisemmin. Mulle tuli valtava sääli ja sellainen kipu sydämelle, että voi Herra, että näiden ihmisten täytyy saada kohdata sinut. Nämä ihmiset tarvii Jeesus sinua. Armaada heitä. Minussa oli tapahtunut valtava muutos, kun mä olin ollut muutaman päivän katselemassa vain Jeesusta. En mä tiennyt sitä silloin, kun mä paastosin ja rukoilin, mutta siinä kadunkulmassa seistessäni mä tiesin, että mä olin muuttunut mies. Se muutti lopulta koko mun tulevaisuuteni ja mä sain lähteä kertomaan Kristuksesta tälle maailmalle ja sillä tiellä mä olen edelleenkin. En varmasti olisi Jumalan valtakunnan työssä ollut näitä vuosia ja saanut kokea hänen johdatustaan, hänen huolenpitoaan ja apuaan, ellen olisi saanut kohdata ensin Herraa. Ellen olisi oppinut kohtaamaan häntä yhä uudestaan. Ja kun mä ajattelen omaa elämääni ja suhdettani armolahjoihin, niin mä en hirveästi mieti armolahjoja, vaan mä janoan Jeesusta. Ja että hänen valtakuntansa menestyy. Mä olen nähnyt, että kun me etsitään hänen valtakuntaansa, niin hän tekee mitä hän tahtoo. Ja hän jakaa armolahjojaan niin kuin hän hyväksi näkee. Ja hän on rikas antaja. Erilaisissa tilanteissa ja haasteissa. Armolahjat on valtava siunaus seurakunnalle. Olen sitä yrittänyt tässä sanoa ja kertoa muutamia esimerkkejä. Mutta vielä valtavampi siunaus on se muutos,
jonka Jeesus saa meissä aikaan. Ja kun hänen läsnäolonsa yhä enemmän saa hallita meidän elämäämme, niin me saadaan elää tuon siunauksen keskipisteessä yhä enemmän. Raamattu kertoo erästä mahdottomasta tilanteesta, johon päätän tämän esitelmäni, Johannes 6:9 ja siitä eteenpäin. Täällä on poikanen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Jeesus sanoi, asettakaa kansa aterioimaan. Ja siinä paikassa oli paljon ruohoa, niin miehet luvultaan noin 5000 laskeutuivat maahan. Ja Jeesus otti leivät ja kiitteli ja jakeli istuville, samoin kaloistakin niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat ravitut, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat ne ja täyttivät 12 vakkaa palasilla, mitkä olivat 5 ohraleivästä jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Jeesus kutsui opetuslapset ruokkimaan kansan. Ensin opetuslasten piti nähdä tuo mahdoton tilanne, nähdä nuo omat inhimilliset rajansa. Heillä oli 5 leipää ja 2 kalaa. Ja he totesivat, että ei tästä tule mitään. Ja näin me todetaan usein elämässämme Jumalan valtakunnan työssäkin. Ei tästä tule mitään. Se on ensimmäinen ja yleisin lause, minkä perkele kuiskaa Jumalan palvelijoiden korvaan. Kun me lähdetään jotain tekemään, niin sieluveljen tulee ja kuiskaa, että ei siitä tule mitään. Et sinä siihen kykene. Se on ihmiselle hyvin luontainen ajatus. Filippus sanoi, eivät 200 denarin leivät heille riittäisi. Filippus katsoi vain niitä mahdottomuuksia. Tiedätkö, että totuus on se, että mikään ei riitä. Jumalan maailmoissa ei mikään riitä. Ei mitkään kyvyt, ei mikään inhimillinen viisaus, ei mikään johtamistaito, ei kenenkään varat tai teologian opinnot. Mikään ei riitä, kun on kysymys Jumalan valtakunnasta. Ilman pyhää henkeä mikään ei riitä. Ja siitä lähtökohdasta meidän tulee astua eteenpäin, kun me ollaan palvelemassa Jumalaa. Jumala vie meidät noiden mahdottomuuksien äärelle. Mahdolliset asiat kuuluu meidän toimenkuvaamme, mahdottomat asiat kuuluu Jumalan toimenkuvaamme. Me mennään niin pitkälle, kun kyvyt kantavat. Sen jälkeen Jumalan aika on astua näyttämölle. Ja ehkä sä sanot, että sinulla ei ole mitään. Ja koet itsesi rutiköyhäksi, mutta sulla on 5 leipää ja 2 kalaa. Anna siitä, mitä sinulla on, ja Jumala antaa sulle lisää. Laita itsesi likoon. Ja Jumala antaa sinulle yhä enemmän. Se on avain Jumalan ihmeisiin, että me annamme sen, mitä meillä on. Ja kohtaamme samalla sen oman riittämättömyytemme ja tunnustamme sen. Me tarvitsemme yliluonnollista Jumalaa. Kun me sanotaan uskovamme Jumalaan, me sanotaan uskovamme yliluonnolliseen kaikkivaltiaaseen. Ja mehän tarvitaan häntä kipeästi täyttääksemme tehtävämme. Ja siellä, missä me tarvitaan kipeästi Jumalaa, ja me ollaan suurten haasteiden äärellä, ihmisten tarpeiden ja tämän maailman hädän äärellä, niin Jumala on rikas antaja niille, jotka häntä haluaa palvella, niille, jotka rakastavat häntä ja tulevat niiden kipujen kanssa kohtaamaan elävää Jumalaa. Raamattu sanoo tästäkin tilanteesta, että Jeesus tiesi, mitä hän aikoi tehdä. Jeesus oli koko tuon mahdottoman tilanteen luonut näille opetuslapsille.
Hän tiesi jo, mitä he ajattelevat, ja hän tiesi, miten hän tämän tilanteen ratkaisee. Meillä on ruokittavana tuhansia ihmisiä. Jeesuksella oli vastaus jo olemassa, ja mikä tuo vastaus oli? Jumalan maailmoissa vastaukset on aina hengellisiä. Konkreettisiinkin tarpeisiin Jumala vastaa siitä hengellisestä maailmasta käsin. Hän antaa niitä vastauksia juuri niin kuin niitä siinä hetkessä tarvitaan, kun me palvellaan häntä. Eräs pastori sanoi, että hänen seurakuntansa on noin tunnin viikosta uskossa. Hän tarkoitti, että ne on aina uskossa sen tunnin, kun ne on kirkossa. Ja siihen se loppuu. Jumala haluaa, että me ollaan vain tunti, vaan me ollaan koko viikko. Me ollaan riippuvaisia hänestä. Me uskotaan häneen. Me katsotaan häneen. Ja me eletään siinä todellisuudessa, jossa on ikiaikojen yliluoloninen Jumala. Hän on meidän kanssamme. Raamattu sanoi, että minä olen teidän kanssanne joka hetki maailman loppuun asti. Ja kun sä kohtaat mahdottomia haasteita, voit olla tänään niiden äärellä, niin tee voitavasi niiden kanssa, mutta älä jätä siihen. Kohtaa Herra niiden mahdottomien haasteiden äärellä. Muista, että hänen mahdollisuutensa alkavat siitä, mihin sinun mahdollisuutesi loppuvat. Mahdottomat asiat kuuluu Jumalan toimenkuvaan. Siksi me voidaan rohkeasti kohdata näitä mahdottomia haasteita, joiden äärellä me ollaan yhdessä Jumalan seurakuntana, kun meidän tehtävä on voittaa Suomen kansa ja maailma Kristukselle. Ne on mahdottomia haasteita kaikki, mutta kun me mennään kohtaamaan niiden kanssa Herra, niin Jumala pukee meidät voimallaan. Jumala täyttää meidät hengellään. Jumala antaa meille juuri ne vastaukset, joita me tarvitsemme kussakin tilanteessa ja kussakin hetkessä. On tärkeää, että me halutaan auttaa lähimmäisiämme, halutaan rakastaa lähimmäisiämme, tätä maailmaa olla hänen rakkautensa kanavana. Ja sillä tiellä Pyhä Henki vie meidät mahdottomuuksienkin läpi. Hän on kykenevä antamaan sinullekin kaiken, mitä sä tarvitset palvellaksesi Herraa. Aamen. Sopiva aika.
tällainen oli tämä One Way-lähetys. Jos sinulla on kysyttävää tai sanottavaa ohjelmistamme, voit ottaa yhteyttä osoitteeseen toimisto@onewaymission.fi tai tulee se vielä perinteisellä postillakin osoitteeseen One Way Mission PL 21 02361 Espoo. Kiitos seurastasi tänään. Nähdään viikon kuluttua.